Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi kautta Keski-Suomi. Nyt täällä on vähän eksoottisempi kulkuneuvo, tällainen yhdistelmäajoneuvo. Kyllä. Mikä tämä on? Eli tämä on nyt ihan mullekin vähän uutta. Joo. Eli tämä on nyt Karla Cargolta niitten tämmöinen keskikokoinen malli. Tämä on siis tarkoitettu pitkälti yleensä niin kuin postipakettien ja muiden tarvikkeiden siirtoon ja muihin semmoisiin. Mutta mä nyt oon ottanut tämän käyttöön semmoisena, että koska mulla ei enää oo autoa, niin tää nyt korvaa mun kaikki tarpeet autolle. Et mä saan täällä siirrettyä kaikkea mahdollista. Tässä saa laitettua 200 kilogrammaa yhteensä tavaraa. Joo. Ja tässä on nyt kans tämmönen alumiiniboksi vielä. Eli se ei kuulu tähän vaunuun. Tää on lisäosa, mitä niiltä saa. Okei. Okay. Eli tää on nyt vaan ahdettu täyteen, koska ei ole vielä ehditty järjestelemään. Tää on eli niin sit sulla on teltat siellä. Ja täällä on telttaa, varavirtalähdettä, aurinkopaneeleita, vaatteita, kaikki muita mukavuuksia. On matkajääkaappikin on jossain tuolla alla. Ja sitten täältä periaatteessa nyt menee hyvin turvallisesti menee latausjohdot. Eli mulla on toi Segwayn Cube 2 tonnin, oliko sulkin se siinä? Kyllä. Joo. Niin mä otan sieltä sähköä, mikä lataa mun tätä isopyörän akkua. Sitten mulla on toi mun yhden toisen sähköpyörän akku laitettu rinnan ja tuolla on yksi toinenkin vielä akku. Eli tässä nyt periaatteessa pitäisi olla niinku toimintasädettäkin semmonen, mitäköhän mä sanoisin, varmaan 200 kilometriä ainakin tällä hetkellä. Se ei ole niinku vielä hirveästi, mutta... Ai ei vai? Ei se mulle ole. Mä tykkään yleensä ajaa joku 400-600 kilometriä. Mut siis tässä vaunussa ei ole mitään vetoa, että kaikki moottorit ei on siellä. Eli mulla on nyt, tää on niinku veturissa. Joo, eli tää on niinku tuplamoottorinen sähköpyörä. Ja piikkiteho niinku tulee 3 kW suurin piirtein. Joo. Se riittää tosi hyvin, toi rullaa niin nätisti siellä perässä. Joo. Mutta mä oon ajatellut kyllä, että mä sähköstän tän. Joo. Karlalla on siitä niinku semmoinen sähköversio. Joo. Mut mun mielestä siinä oli vähän tehottomampi moottori, mitä mä olisin ehkä halunnut. Niin. Niin sit mä ajattelin, että mä jotenkin vielä asennan sen siihen. Eli siis vielä sä pystyt niinku ajon aikana lataamaan noita ajoakkua samaan aikaan tällä virta-asemalla. Joo, ja sit mulla on kans EcoFlow virta-asema siinä. Eli monta kilowattituntia sulla on nyt tässä Tää akku on 3 kWh, tää on 2,8, sit tossa on 1,5, sitten tää on 2 kWh ja toi on 1,3, eli onhan tossa niinku kilowattitunteena aika paljon. Kymmenkunta melkein. Et mun ideana olisi se, että mä saisin sinne oikeesti iso akku. Joo. Tää on sille aika mukava sähköpyörä kans ajaa, että saa niinku ajoasentoon semmonen aika niin tosi jo, aika rento pysty ja selkä suorassa, niin tää on ihan silleen mukava, että tänne mä ajelin sen 250 km, tulin tänne. Ja niin, kauas siinä meni? Ei siinä loppujen lopuksi niin paljon mennyt. Olisikohan se sitten ollut joku 8 tuntia, 10 tuntia, jotain siinä vaikkeella. Joo, eli matkanopeus on sitten jotain 25-35, mutta oikeestihan mä ajan vaan 25 km/h, totta enkä kai ikinä ylitä mitään semmoisia nopeuksia. Niin. Tää on kyllä aikamoinen systeemi. Mitä sä sanoisit, että tämän sun yhdistelmän hinta on? Tää maksaa joku noin 5 500 €, että se on aika kallis. Hmm. Ja sit toi sähköpyörä itsessään on niinku 2 000 €. Sit jos miettii, että tossa noitten lisäakkujen hinnat, Cubehan on joku 1 700, EcoFlow joku 1 000 jotain ja sitten noi akut on joku 1 000 suurin piirtein, että onhan siinä joku vähän vajaa 10 000 varmaan siinä suurin piirtein. Eli niinku sähköauton hinta? Joo, varmaan. Mut sulla on jo varmaan joku syy, miksi sä ajat mieluummin pyörällä kuin autolla? Suurin syy on varmaan ne ylläpitokustannukset. Et tässähän ei niinku, eihän mulla ole mitään semmosia, vakuutuksethan tähän ei niinku maksa oikein mitään. Ja vuositasolla taitaa olla melkein vähemmän maksaa kuin autoilla maksaa per kuukausi. Aivan, kyllä. Se on ehkä se suurin syy. Niin, musta tuntuu, että se on ehkä se suurin syy, koska mä en niinku tykkää autoilun siitä jatkuvista kuluista. Joo, aivan.
Mikä tässä boksissa? Onko tässä joku jousisysteemi? Eli tämähän on siis, Karlahan on ehkä siitä kaikista siistein, eli siis tää jarruttaa automaattisesti. Okei. Eli tää putki menee tonne sisäänpäin ja sit se aktivoi noin molemmat aivan, levyjarrut. Niin, niin tavallaan tää 200 kiloa, mitä täällä on päällä, niin ei sit tuu rasita, niinku, tuota rasita päälle. Se oli se suurin syy, miksi mä tän siis ostin aivan, ylipäätänsä. Joo, joo. Et, eli ihan niinku autonkin jarrullisissa peräkärryissä. Joo. Samat periaate sitten. Et silleen ihan kiva, että ne on saanut näitä ihan polkupyöriin. Niin silleen, no. Tää on nyt vähän, tää oli mun neitsyt matka okay. Tälleen, että vähän jännitti kyllä tulla, että miten tää pelittää. Mut tosi hyvin se rullaa ja joo. Silleen niin. No mihin sä nyt tästä jatkat sitten? Mä jatkan tästä nyt kohti Heinolaa, sit mä käyn varmaan siellä jossain syömässä ja joo. Siitä jatkuu sit. No miten niin kun autoilijat suhtautuu sit suhun, kun sä vedät tällä tuolla tien varressa? Sulla on vähän tos viiriä ja muuta huomiojuttua. Joo, kyllä. No nyt näitten kokemusten perusteella niin kyllä ihmiset antaa tosi hyvin tilaa mulle. Joo. Ei ihmiset ole ollut oikein moksiskaan. Joo. Että kyllä ylipäätään silloin kun on sähköpyörillä ollut liikkeessä, niin kyllä ihmiset antaa sille tilaa. Niin, ja nyt kun on vähän leveämpi kuljetuskin, niin ehkä se on silleen vielä ihan kiva, että mä saan vielä ekstra niin, tilaa sitten siihen. Niin. Että. Ja peräkonttihan sulla on kyllä isompi nyt tässä kuin monessa autossa. Että. Niin, mä en nyt muista paljon litratilaa tää oli, mutta olisikohan tää ollut joku 700 jotain litraa niin. Suurin piirtein. Niin, että siinäkin on kyllä yksi pointti tavallaan. Niin, että pitää olla aika iso sähköauto, että saa tällaisen peräkontin. Niin, niin. Toki siinä on just se, että hankintahinta on silleen vähän tyyris, mutta joo. Sit mullekin kans, kun tää on niinku työtä ja harrastusta ja kaikkea mahdollista samaan aikaan, niin mun mielestä on ihan sikasiistiä, että mä nyt sain tämän vihreän viimein. Todellakin, joo. Pääsee kokeilemaan näitä ja mä haluaisin aurinkopaneeliä tohon päälle. Aivan. Ja muita tämmösiä. Joo, joo. Et nyt mulla on vaan noita taitettavia paneeleita mukana sitten. Niin. Joo. No mutta tää oli ihan mahtava. Kiitos. Kiitos, kun tulit. Kiitos myös tapahtumasta. Tää oli ihan sikasiisti oikeesti. Musta tuntuu, että mä alan vaan jatkan matkaa. Joo. Toivotetaan turvallista matkaa. Kiitos. Se olisi tosi hyvä tilaisuus. Sulla on muuten kunnon kypä. Joo. Ihan niinku, eikö tää ole? Tää on ihan mopokypärä. Joo. Kun, siis, mä, tän takia tää väri oli se suurin syy. Joo, joo. Homma, se, että oikeesti ihmiset näkeekin myös. Niin, niin. Onks tossa liikkeelle lähdössä jotain vaikeeta? Itse asiassa ei, se vähän jopa yllättikin. Siis tää lähtee niinku tosi kevyesti tästä liikkeelle. Et kun on tupla veto, niin se niin, on niin. Oikeesti. Toi on kova kyllä. 130 minuuttia niin vähän. No niin, turvallista matkaa. Kiitos. Moikka.